Alusta alkaen, eli tammikuussa 2021 on toiminta käynnistynyt, jolloin meillä nyt on ollut reilu vuosi aikaa tässä tätä toimintaa kehittää ja ollaan lukuisia erilaisia keinoja yläkoululaisten tavoittamiseksi kokeiltu tämmöisen onnistumisen ja erehtymisen kautta ennen kuin sitten alkoi löytyä niitä väyliä, että millä me sitten oikeasti niitä yläkoululaisia saatiin toimintaan mukaan. Tästä ensimmäisestä diasta sen verran, eli tämä kuva on otettu Kanavan koulun tapahtumasta, Kanava Go Street-tapahtumasta, mikä siellä yläkoululaisille järjestettiin. Ja Kanavan koulu on Lempäälässä uusi yläkoulu ja sinne tuli tosiaan sitten oppilaita useammalta eri koululta ja ajateltiin viime syksynä, että on tärkeää nyt täällä koululla, joissa kaikki on uutta. Siellä on opettajat ja oppilaat ja kaikki uutta ja myöskin sitten tavallaan näille suurimmalle osalle yläkoululaisista myös tämä harrastamisen Suomen mallin toiminta, joka Lempäälässä kulkee nimellä Harrastava koululainen, niin se on myös heille vähän ehkä vierasta. Ja me järjestettiin tämmöinen tapahtuma, missä meitä oli kunnan sisältä toimijoita, oli nuorisopalvelut, liikunta, kulttuuri, kirjasto mukana tätä tapahtumaa toteuttamassa. Ja ajatuksena oli nimenomaan jalkautua sinne nuorten pariin, kertoa tästä harrastamisen Suomen mallista, Harrastava koululainen -hankkeesta ja siitä, että mitä kaikkea yläkoululaisille on tarjolla. Osasta ohjelmaa vastasi yläkoululaiset, eli täällä on meidän katusoittajat, koulun oma bändi, ja tämä kuva on sitten otettu täältä tapahtumasta, ja kuvaajana on ollut Rosella Mäntykoski, joka oli yksi meidän somepajan osallistujista. Ja sitten tosiaan tämä somepaja on nyt semmoinen meillä ollut, mikä on ollut isossa merkittävässä roolissa siinä, että me tavoitetaan niitä nuoria ja saadaan näkyvyyttä tälle toiminnalle. Ja somepajahan on säännöllistä viikoittaista kerhotoimintaa ja sitä meillä on ohjaamassa Aatu Itkonen. Ja tämä on etänä tapahtuvaa toimintaa, jolloin kaikilla 3 yläkoululla tai yläkoululaisilla on mahdollisuus osallistua tähän somepajaan. Ja tosiaan tämä somepaja tuottaa sisältöä muun muassa sinne meidän Harrastava-koululainen Instagramiin ja myös muihin kunnan somekanaviin. Ajatus lähti siitä, että ensiksi somepajalaiset Aatun opastuksella kävi läpi näitä sisällön tuottamiseen liittyviä asioita, kuvan käsittelyä, videoiden leikkaaminen, editointi, kaikkea mahdollista, mitä se voi pitää sisällään. Ja me pyydettiin meidän muiden kerhojen ohjaajia lähettämään kuvamateriaalia kaikista kerhoista, mitä eri kouluilla Lempäälässä eri palveluntarjoajat ja ohjaajat toteutti. Ja sitä mukaan, kun niitä kuvia sitten tuonne Aatulle tipahteli, niin Aatu näitä kuvia apuna käyttäen sitten lähti sitä opetustyötä tekemään ja annettiin niille nuorille aitoja kuvia ja työkalut siihen, että miten sitä sisältöä tuotetaan. Ja tätä kautta me saatiin tosiaan sitten näkyvyyttä meidän muillekin kerhoille, mitä siellä oli. Ja kun nuoret alkoi viestimään nuorille, niin seuraajat lisääntyi. Myös sinne tuli sitten, huomattiin selkeästi, että sinne rupesi tulemaan myös nuorten huoltajia seuraamaan tätä kanavaa ja tuli sitä lisää näkyvyyttä. Ja nämä tosiaan somepajalaiset oli mukana ja tulevat olemaan näissä tapahtumissa, mitä meillä on. Ja tosiaan vielä viimeisenä tehtiin tähän semmoinen, siellä on kysymys, miten lasten kuvausluvat on hankittu. Eli meillä on kaikissa kerhoissa ilmoittautuminen kuntapalvelut.fi/Lempäälä kautta ja siellä kysytään erikseen kohtaa kuvauslupa. Ja kaikilla ohjaajilla on sitten tunnukset siihen omaan ryhmäänsä ja he pystyvät siellä käydä katsomassa oman ryhmäläisten osallistujien kuvausluvat. Niin näin ollaan varmistettu se, että ne oppilaat, ketkä kuviin päätyy, niin heillä on sitten lupa olla siellä. Ja sitten vielä ajateltiin, että tosiaan tästä somepajan osallistumisesta annettaisiin nuorille todistus, mikä pitää sisällään tietoa siitä, että mitä täällä pajassa on tehty, mitä siellä on opittu, minkälaisiin juttuihin on osallistuneet ja sitä kautta toivottavasti he saa tästä kerhotoiminnasta pidemmällekin hyötyä.
No, tässä on kanssa yksi esimerkki siitä somepajan tuotoksista, eli tämä kyseinen kuva, mihin on kaikki kerhot koottu, niin on somepajan kädenjälkeen. Ja tätä lähdettiin nyt sitten koulujen Info TV:seen viemään, eli kouluyhteisöohjaajilta. Yläkouluissa meillä toimii kouluyhteisöohjaajat, ja heiltä tuli toivetta siitä, että olisiko jotain sellaista materiaalia, mitä sitten voisi siellä koulun Info TV:ssä pyörittää, ja tämmöinen tehtiin, koottiin mitä kaikkea on yläkoululaisille tarjolla. Ja nuorten kuuleminen, me ollaan tehty sitä monella eri tavalla, eli me ollaan tehty yhteistyössä liikuntapalveluiden kanssa harrastustoivekyselyä ja me ollaan tehty omia harrastustoivekyselyitä ja sen lisäksi ollaan jalkauduttu näihin tapahtumiin. Eli muun muassa Sääksijärven koululla järjestettiin tämmöinen Vaikuta-päivä ja Yhtenä sitten oli harrastava koululainen mukana siellä selvittämässä nuorten ajatuksia siitä, että minkä takia he eivät ole osallistuneet niihin kerhoihin, mitä on tarjolla, vaikka kerhot on koottu ja järjestetty oppilaiden toiveisiin pohjautuen. Ja toinen tapahtuma, missä oltiin viime keväänä Sääksi-festareilla, eli Sääksijärven koululla on ollut perinteinen järjestää keväällä tällainen Sääksi-festarit-tapahtuma, ja me päästiin myös sinne paikan päälle ja kerättiin sieltä nuorilta kokemuksia ja ajatuksia ja toiveita. Ja se tieto, mikä me näiden nuorten kuulemisen kautta saatiin, oli se, että nuoret eivät halua jäädä koululle yhtään pidemmäksi aikaa, kun on pakko. Eli vaikka se kerhotoiminta olisi mielekästä ja siellä olisi juuri niitä lajeja, mitä on toivottu, niin suurin este sille, että siihen ei osallistuta, on se, että se toiminta järjestetään siellä koululla. Ja niinpä me mentiin sinne, missä nuoret muutenkin ovat. Ja tässä yläkoululaisten kanssa näitä toimipisteitä on järjestetty ympäri Lempäälää niin, että tavallaan se esteettömyys ja mahdollisuus tavoittaa, että ei tarvita erillisiä kyytejä kouluilta, vaan ikään kuin kuitenkin nämä paikat, missä ne nuoret muutenkin viettävät sitä vapaa-aikaansa, löytyvät sieltä koulujen kohtalaisen matkan päästä, jolloin se siirtyminen tänne kerhoon ei ole ollut missään vaiheessa este. Ja kouluyhteisöohjaajat on ollut meillä ratkaisevassa roolissa siinä, että oikeasti ollaan tavoitettu niitä yläkoululaisia. Eli kouluyhteisöohjaajat lähti kiertämään syksyllä jokaisessa luokassa kertomassa, että meillä on tarjolla tällaista toimintaa, ja myös he tekivät samalla sitä etsivää harrastustoimintaa. Eli kouluyhteisöohjaajat tuntevat käytännössä kaikki yläkoulujen oppilaat, koska he on tiiviisti tekemässä sitä ryhmäytymistä siellä ja ovat tosiaan jokaisen luokan kanssa olleet tekemisissä, niin heidän oli helppo mennä sinne kertomaan tästä toiminnasta, ja myös se on se tuttu, turvallinen aikuinen, kenen puoleen voi kääntyä ja sanoa, että hei, mä olisin kiinnostunut tästä, ja se riittää. Sen jälkeen kouluyhteisöohjaaja yhteistyössä minun kanssa hoitaa sitä ilmoittautumista, ja se on tehty nuorelle mahdollisimman helpoksi. Meillä on paljon toimintaa, mihin ei ole tarvinnut etukäteen ilmoittautua. Osaan tarvii, osa on enemmän sellaista toimintaa, että sinne voi mennä hyvin matalalla kynnyksellä ilman ennakkoilmoittautumisia. Ja tosiaan meillä on siellä tällä hetkellä tarjolla, siellä on Pirkanmaan tanssiopistolta showtanssia, ja tämä oli myös sellainen mielenkiintoinen, että me tarjottiin vastaavaa tuntia Kanavan koululla. Ja sinne ei saatu ryhmää. Ja kun me siirrettiin se ihan prikulleen sama tunti sinne tanssiopiston tiloihin, niin tällä hetkellä siellä ryhmässä on osallistujia. Sitten siellä on tosiaan höntsäkiekkoa ja höntsäsulkapalloa. Sitten on tosiaan Funkkis Esso, mikä on moottoripaja, ja siellä on paikalla aina tiistaisin ja torstaisin pajan mummo myöskin. Niin tämä on ollut kanssa semmoista hyvin matalan kynnyksen, mikä on selkeästi tavoittanut niitä nuoria, jotka muuten ei kerhotoiminnan pariin kyllä olisi osallistunut.
Sitten kun me huomattiin Somepajan kanssa tämä somen voima, niin me lähdettiin tekemään tämmöistä Tiinan matkassa sarjaa. Eli mä oon mennyt sinne paikan päälle, missä ne nuoret on, tutustumaan siihen ja ollaan kuvattu lyhyt video, mitä on sitten laitettu jakoon sekä siinä meidän harrastava _koululainen Instagramissa, mutta se on mennyt myös kunnan Facebook-sivuille ja kunnan omaan Lempäällä tupeen ja sitten myöskin YouTube-kanavalta löytyy. Ja tämä on ollut semmoinen, mikä oli todella mielenkiintoinen ja onnistui myös nämä yläkoulujen kouluyhteisöohjaajat on ruvennut jakamaan näitä videoita siellä koulujen omissa somekanavissa, joita lähestulkoon hyvin suuri osa yläkoululaisista seuraa sitä oman koulun Instagram-tiliä tai muita somekanavia, mitä siellä on. Ja meillä kävi niin, että tämän ensimmäinen video, mikä liittyy tähän höntsäsulkapalloon, se saavutti ensimmäisen vajaan vuorokauden aikana Instagramissa yli 800 näyttöä ja sitä kautta sinne ilmaantui ensimmäiselle höntsäsulkapallovuorolle tämän jälkeen, niin siellä oli yli 13 oppilasta oli siellä paikalla. Ja päätettiin jatkaa tätä. Ja nämä on sitten lähtenyt myöskin tosiaan niin kuin hyvin siellä leviämään ja nämä antaa sitten selkeästi kuvaa. Aina esitellään se kerhon ohjaaja, joka tietysti myöskin meidän harrastustoivekyselyissä kävi ilmi, että yhtenä vetovoimatekijänä on se ohjaajan tunnettavuus. Tietysti on se, että hyvä ohjaaja ja tunnettu ohjaaja, entuudestaan tunnettu, niin myöskin näiden videoiden avulla on jo nuorilla tiedossa se, että kuka siellä on paikan päällä sitä toimintaa ohjaamassa. Mutta yhteistyössä kokonaisuudessaan on voimaa. Tämäkin kuva on sieltä Kanava Go Street-tapahtumasta ja siellä on nuorisopalveluiden ja kirjaston yhteinen piste. Niin me tehdään tiivistä yhteistyötä eri toimijoiden kanssa, joka mahdollistaa sen, että päästään ikään kuin luomaan niitä pysyviä rakenteita, mitä kautta tämä toiminta saa sitä jalansijaa ja tunnettavuutta ja myöskin niin, että sille toiminnalle on sitten jatkossa erittäin hyvät edellytykset säilyä ja kehittyä.